Tervetuloa Keilailuklubin Hall of Fame-jaksojen Behind the Scenes-jaksojen pariin. Kuvausta aikana sattuu ja tapahtuu kaikenlaista ja nyt lähdetään seuraamaan, mitä kaikkea meille on tapahtunut. Mä oon Oksasen Niko, Kouvolasta, 19-vuotias. Lukion käynyt, intinkin suoritin alkuvuodesta. Panostanut paljon keilailuun ja nyt keilailu tulee olemaan vielä enemmän osa mun elämää. Panostan joka päivä. No mä oon ekan kerran jo, tai syntymästä asti, ollut jo keilahallilla pyörinyt isän mukana ja isän kisoja kattonut ja parivuotiaana itse heittänyt omat ekat heitot ja siitä se on sitten tullut luonnollisesti omaksi lajivaan ilonaksi. Jääkiekkoa pelasin, jalkapalloa pelasin, mutta yksi laji piti valita, niin keilailu vei voiton. Keilailu on minun viehtoa se, että aina voi kehittyä paremmaksi ja pystyy oppimaan uusia asioita ja tietysti on hienoja ystäviä ihmisiä lajin parissa, niin hyvä kiehtoo ja pystyy aina kehittymään ja hieno laji, ei osaa niinku yksinkertaisesti vastausta antaa. No kyllä kolmet junioritten EM-kilpailu, että niistä tuli yhteensä 11 mitalia, 3 kultaa, 2 henkilökohtaista. Ne on ollut hienoja tilanteita. Sitten lisäksi nyt nuorten MM-kisoista henkilökohtainen pronssi ja joukkue hopea ja miesten MM-kisoista ollut 2 MM-pronssia, niin kyllähän niinku tälle ikään jo antaa uskoa myös tulevaa. Ja tietysti miesten SM-kulta 2017 niin oli se sellainen asia, mitä ei joka päivä tule saavutettua ja ei välttämättä kaikki ei saavuta koskaan. Itse asiassa Mika, mä tein sulle biisin Mr. Foxin pyynnön mukaan ja mä tänään heräsin sitä vähän hikoilemaan, että biisi tulee ja siitä tuli tämmönen. Haluatko kuulla sen? Ehdottomasti. No niin. Katsotaas. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä soitan mitään ikinä julkisesti ja viimeinen lupaansa. Hikeä ja kyyneleitä. Major Mika, Hall of Fame, kama. Ei Suomessa kukaan oo pystynyt samaan. Sä oot Big Finn ja sulla on suuri sydän. Et oo vielä valmis, nälkä riittää yhä. Et vaihtais päivääkään. Et niitä hetkiä, kun kaikki ei mennytkään putkeen. Et vaihtais päivääkään. Keilailet, oot saavuttanut melkein kaiken. Keilailet, yks kaato on silti yli muiden. Leena vei sulta jalat alta. Hän ja tytöt on sun täydellisin sarja. Major Mika, Hall of Fame kama. Ei Suomessa kukaan oo pystynyt samaan. Sä oot Big Finn, sulla on suuri sydän. Et oo vielä valmis, nälkä riittää yhä. Et vaihtais päivääkään. Ees niitä hetkiä, kun kaikki ei mennytkään putkeen. Et vaihtais päivääkään. Major Mika ja Mr. Fox, teidän Hall of Fame on keilailun Hanoi Rocks. Sä oot Big Finn ja sulla on suuri sydän. Wow. Tosi paljon
kiitokset. Karvat nousi pystyyn. Hei, mahtavaa, kiitos. Tosi iso yllätys teille. Kyllä, kyllä. Joo, ja toivottavasti pidit, koska me ei olla, siis me ollaan tavattu koskaan aikaisemmin, niin mä en voinut tietää, että mitä voi kirjoittaa. Tosi hieno. Hyvä, ole hyvä. Kiitos. Tämä oli sulle handmade tällä soittimella ton miehen toimesta. Sirli Schinman, 31-vuotias keittiömestari ja yrittäjä Ylläkseltä. Aurora Estate on pieni butikhotelli ja ravintola Ylläsjärven rannalla ja meillähän on 3 vuotta nytten takana. Ja mulla on ilo kertoa, että me ollaan voitettu paras uusi hotelli palkinto Lontoosta Boutique Hotel Awardsissa. Mutta meillä löytyy 7 huonetta yläkerrasta, sitten tentiipi, jossa pystytään tekemään yksityisiä illallisia häitä, mitä tahansa. Savusauna, jossa mä savustan meidän poroa, jakutsia. Mutta sitten mä teen paljon myös yksityiskokin työtä. Kun asiakkaat tulee omilla lentokoneilla ja sitten mä oon niiden kanssa. Tai Heidi, mun yhtiökumppani ja rakas ystävä, niin hän huolehtii sitten kaikki tarvittavat safarit ja mitä ikinä asiakas haluaa. Meillä on järjestetty useat kosinnat ja häät, jotka Heidi on täysin järjestänyt. Me ollaan aika monipuolinen, mutta laadukas kokonaisuus. Keilailuklubissa tarjotaan yksinkertaista, mutta yllätyksellistä ruokaa. Kun urheillaan, niin tarvitaan monipuolisia proteiinia ja salaattia ja kaikkea muuta, mutta koitetaan keksiä aina jotakin sellaista uutta, että ei ole ihan perustakka. Tämän vuoden trendi on selkeästi, että mitä lähempää, mitä puhtaampaa ruokaa, niin sitä trendikkäämpää se on. Se on ollut pitkän aikaa, mutta nyt mennään ihan eri sfääreihin, varsinkin meidän hotellissa ja ravintolassa. Että ei aamupalalle laiteta banaania, se on tullut tosi kaukaa sinne, mitään järkeä. Et käytetään marjoja, käytetään kuusenkerkkää, sitten poroa, kaikkea mitä meillä on lähellä. Kuningasrapua on lähellä, sitähän tulee pohjoisista vesistä. Mutta semmoinen eettisyys ja puhtaus, ei pelkästään sen takia, miltä se näyttää paperilla, vaan ennen kaikkea, että miltä se maistuu. Koska puhdas ruoka maistuu paremmalta ja se tekee mun työstä helpompaa. Hall of Fame-materiaali, mulle on aika vaikea lähteä suunnittelemaan, mä en häntä tuntenut aikaisemmin. Mutta nyt kun keilattiin yhdessä, niin mietin ja hän kertoi, että tykkää tehdä ruokaa, niin mä ehkä haluan ottaa sellaisen vähän haastavamman kokonaisuuden hänen kanssaan. Koska mä haluan päästä kokkaamaan hänen kanssaan. Nyt on keilailtu yhdessä ja vähän tutustuttu, niin nyt sitten tehdään hyvää ruokaa yhdessä. Mä oon Mika Koivuniemi, vuoden 1991 maailmanmestari keilailussa ja nyt tällä hetkellä ammattilaiskiertueen Hall of Fame-keilaaja. Mun ura alkoi keilailun puitteissa 77, taisi olla ensimmäisen kerran Tampereella keilahallissa, koska mun äiti aloitti uudestaan keilaamiseen. Et mulla on aika pitkä historia, tai mulla tai meidän suvulla äitin puolelta on pitkä historia keilailussa, koska mun isoisä 50-luvun lopulla, ehkä 60-luvun alussa, piti pientä keilahallia Seinäjoella, missä mun äiti oli aikoinaan jopa keilan nostaja tyttönä. Ja hän aloitti silloin keilaan muiden nostajatyttöjen kanssa siinä kilpailujen jälkeen, jäi sinne vähäksi aikaa keilaa ja oppi hieman keilaa. Ja tosiaan äiti sitten 70-luvun puolivälin jälkeen alkoi keilaa uudestaan. Ja mä ajauduin sitten keilahallille hänen perässään. Mä muistan silloin, kun mä menin niin kuin ammattilaiskiertueelle ja ekoja vuosia kiertelin ja kattelin siellä, että vauhtia on, tuossa on Wayne Webb ja tuossa on kuka tahansa ja nämä on niin kuin tosi isoja kovia jätkiä. Ja mä niin kuin katsoin, että minkä takia ne itse asiassa pelaa, että niillä ei ole enää mahdollisuutta mun mielestä silloin jopa nuorena ruukina, että miksi ne pelaa, että niillä ei ole oikein mahdollisuutta täällä pärjää enää, että ne on täällä ja kiukuttelee ja mulle tuli semmoinen tunne, että mä en ikinä halua olla siinä asemassa kuin he ovat. Et muista, mikä lopettaa ajoissa, että sä et jää sinne kehäraakin syystä tai toisesta. Sitten tavallaan nyt tuli sellainen tilanne, että mun kroppa, mulla on tiettyjä vaivoja ollut ja sitten vaan polvi tuli pahemmaksi ja pahemmaksi. Tuli kilpailuja, että mä tiesin, mitä mun pitäisi tehdä, että mä voisin pärjää sen pikkusen paremmin. Mutta tavallaan kroppa ei antanut siihen mahdollisuuksia enää. Niin mä tavallaan ajattelin, että nyt on niin kuin aika. Et muista, mitä sä silloin aikoinaan mietit näistä asioista, että täällä jää kehäraakiksi. Ja
sitten tuli tämmöinen hyvä tilaisuus päästä Arabiemiraatteihin valmennushommiin ja tavallaan pystyy vielä turvaan perheen toimeentuloa niin poispäin. Se oli tavallaan helppohko. Ei ollenkaan ollut helppo lopettaa. Tietysti kipu auttaa siihen päätöksentekoon ja se, että sä et ole pärjännyt viimeiseen puoleen vuoteen ihan sillä tasolla, kun sä olisit halunnut, mutta edelleen haluaisin kilpailla ja kilpailenkin muutaman kisan silloin tällöin ihan mielenterveydellisistä syistä.